No niin, hyvää perjantai-aamupäivää. Hirpparia tultiin käymään tässä pissitauolla välillä. Teissä kääntyy tuo. No joo. Mennäänpä lähdetäänkö me tonne? Sitä kuvaa. Joo. Keli on taas kun morsian niin. Mahtavaa keli. Pikkusen tuuloa, mutta kyllä varmaan nousee lähelle 10 tuo lämpötila. Kyllä hyvä olla kalalla, kun et lähteä toni. Eilen tein iltavuoron vaikka oli lomalla, niin joudun tekemään, kun työntekijät on sairastu, niin vahvasti oli töissä kuitenkin. Pitää tehdä vaikka lomalla on. Niin. Joo. Ei mitään, niin hyvät viikonloput kaikille niin näin peukun kanssa, niin tehdään toisteni huolta. Se on Möri Jens. Itse se mennään oikein. Peukulu näkyy kuvaa, mitenhän se kuvaa sitä.